ollaan Värisevä varpaat. Me tehdään kuvataidetta ja tanssia. Ja tämän teoksen nimi on Tanssi. Tämä on siis fotogrammi niin kuin. Me aloitettiin tekemään noita silleen, että me ensin mentiin makaamaan pahville ja haettiin asentoa. Sitten me toinen rajattiin meidän rajat, niin kuin käsi tästä äiti jollain liidulla. Sitten me leikattiin ne pois. Ne mitä me leikeltiin niistä meidän ukkeleista, me laitettiin ne sellaiselle valoheikolle paperille. Sitten me laitettiin siihen sellaisia esineitä. Siellä oli pimeää ja siellä oli sitten sellainen punainen valo. Ainakin yritin ensin panna siihen, niin kuin, että siinä olisi vähän niin kuin naaman näköisesti tehty, jos kaikesta mitä sattuu näkyy siellä laatikosta, mistä me otettiin niitä. Ja sitten mä vaan lähdin täyttää siihen kankaan paloilla ja kaikilla leikoilla ja sillä panin siihen muodoksi. Ja sitten siitä niistä tuli tosi kivoja. Ja sitten ne on viety niin kuin valotettavaksi, niin kuin pimeään. Ja sitten ensin ne niin kuin laitetaan niin kuin veteen. Sitten ne sieltä niin kuin heijastuu niin kuin lopulta. Me pantiin ne pahvit siihen paperin päälle. Sitten me pantiin siihen valoa ja sitten siihen tuli se päältä. Se vesi taisi olla jotain sellaista erikoista ainetta ja sitten me laitettiin se veteen ja sitten se laitettiin johonkin kuivauskoneeseen. Kuivauslaitteeseen niin kuin siis.